Jes, eli tällä kertaa täällä Serenassa taas vaihteeksi opeteltaisiin sellaista temppua kuin 5-0:sta switch up, switch nose pressi. Se on aika helppo juttu, että kannattaa lähteä 5-0:sta harjoittelemaan sitä ja sitten 5-0 front side outtia. Ja sitten kun osaa sen, niin osaa periaatteessa tuon tempun. Että tuossa vaan vedät 5-0:ta ja sitten käännät niinku oikeastaan teet sen rotaatio vartalolla jo ennen kuin poppaat siihen 5-0:hon, että sulla on valmiiksi vartalo vähän kääntyneenä. Ja sitten vaan 5-0:t pidät vähän aikaa ja sitten annat sen, poppaat vähän ja sitten annat keho vaan viedä sut switch nose press -asentoon ja sitten poppaat pois. Kyllä, Serena.